Niklas Rautamo, kauan olet toiminut alumiinivanteiden maahantuojana? Aloittiin vuonna 1992 ihan nollasta asti ja ensi vuonna tulee 15 vuotta. Tietysti paljon on tapahtunut matkan varrella ja tänä päivänä me ollaan niitä johtavia vanne maahantuojalla Suomessa. Mitä alalla pärjääminen edellyttää? Aktiivisuutta paljon ja sitten omaa fiilistä, työnpanostusta ja meillä on laaja varasto, mitä takaa nopea toimitukset. Ovatko suomalaiset innostuneet panostamaan vanteisiin? Suomalaisten ostokäyttäytyminen on muuttunut viime vuosina todella paljon. Tänä päivänä suomalaiset ostaa alumiinivanteet sekä kesä- että talvipyörin. Mistä päin maailmaa teidän maahantuonti on? Euroopasta pääasiassa, että Saksa on päämarkkina-alue, mistä he tulee, ja sitten Italia. Miltä näyttää vuosi 2007? Vuosi 2007 tulee olla erittäin mielenkiintoinen, että ei ole tavallista hopeita vaan mitä myydään tänä päivänä. Että sinne tulee chrome silveria, tulee mustaa, tulee kiilotettua, tulee ruostumatonta. Eli paljon erilaista tuulahdusta ja sitten vanteiden laatukriteerit muuttuu aika paljon, että tänä päivänä on jo maahantuja, joka vaatii, että takuu pysyy voimassa, että vanteet pitää olla TYV-todistus. Kuinka pitkää takuuta te lupaatte? Meidän kaikissa vanteissa on vähintään 3 vuoden takuu, että joissakin vanteissa on 5 vuoden pintatakuu, joka on talvikäytössä esimerkiksi, niin todella painava ja tärkeä asia. Tänä päivänä autoissakin on 5 vuoden takuu, niin tämä on erittäin tärkeä asia.